Hyvää huomenta vaan kaikille minunkin puolestani täällä läsnäolijat ja sitten siellä etäyhteyksien päässä olevat. Minun nimeni on Marja-Leena Höylä ja mä toimin potilastiedon arkiston asiakkuusvastaavana Kelan kantapalvelut yksikössä asiakkuusryhmässä ja minun asemapaikkani on Jyväskylä. Ja niin kuin otsikosta näkyy, niin käsittelen nimenomaan nyt tätä arkistointi, vanhojen potilastietojen arkistointipalvelun käyttöönottoa. Eli sitä ennen on jo paljon pitänyt tapahtua, että se mitä tuossa Riitta kuvasi ja sitten mitä Veli-Pekka tulee kuvaamaan, niin sitten kun ollaan siinä kypsyysasteessa, että on asiakirjoja olemassa ja projektit on hyvin käynnistetty siellä organisaatiossa, niin sitten päästään tähän vaiheeseen. Ja esityksen sisältönä on tämä palvelun kuvaus yleensäkin, josta Riitta jo jonkun sanan mainitsikin, että vähän tässä toistoa, mutta kertaus on opintojen äiti, niin siinä mielessä ei varmaan haittaa. Ja katsotaan vähän sitä materiaalia, mistä löytyy, mitä on julkaistu ja miten tämä palvelun käyttöönotto käytännössä tapahtuu. Ja rekisterinpitäjän vastuita muutamalla sanalla käydään läpi. Ja sitten puhutaan tämmöisestä katselimesta, että mitä se nyt sitten tarkoittaa. Ja tosiaankin tämä vanhojen potilastietojen arkistointipalvelu on osa potilastiedon arkistoa ja arkiston palvelua. Ja siinä on tarkoituksena se, että asiakkaiden asiakirjat ladataan tämmöisen massalaturin avulla, massalatauksen avulla tuonne arkistoon. Ja sen jälkeen asiakkaat voi sitten hakea noita tietoja, asiakirjojen kuvailutietoja, koska nyt niillä asiakirjoilla on nuo kuvailutiedot. Ja se on mahdollista arkistohoitajan käyttöliittymän avulla tai sitten tämmöisen palvelurajapinnan kautta. Kohta avaan vähän sitä tässä esityksen kuluessa, että mitä tuo palvelurajapinta nyt sitten tarkoittaisi. Ja edelleenkin sitten tämän palvelun avulla voidaan mitätöidä nuo yksittäiset virheelliset asiakirjat, jos semmoisia siellä vanhoissa potilastiedossa sattuisi olemaan. Edelleenkin on mahdollista korvata ja mitätöidä myöskin sitten tuon palvelun rajapinnan kautta näitä asiakirjoja. Ja sitten vielä sokerina pohjalla on se, että pienten asiakirjojen määrät, pieniä määriä asiakirjoja on mahdollista ladata sit myöhemminkin tuon palvelurajapinnan kautta, kun tämmöinen suurempi erä on saatu siirrettyä ensin tuonne arkistoon. No, vanhoilla tiedoilla tosiaankin tarkoitettiin näitä asiakirjoja, jotka on voinut syntyä joko ennen potilastiedon arkistoon liittymistä. Ne voi olla, että ne on ollut sähköisessä järjestelmässä tai sitten paperimuodossa. Tai sitten ne voi olla muodostunut myöskin siinä vaiheessa, kun ollaan jo liitytty potilastiedon arkistoon. Eli ne voi olla rakenteeltaan sellaisia asiakirjoja, joita tällä hetkellä ei vaan pystytä arkistoimaan. Eli siinä mielessä voi olla tämmöisiä uusvanhojakin asiakirjoja. Ja Kantafi-sivustolta ei aina ole ihan helppoa ehkä löytää asioita ennen kuin tietää, että ne siellä on ja missä ne on, niin ihan on tämmöinen karttakuva piirretty, tehty, että teidän avuksenne, että voitte löytää nyt ihan, että mistä nämä asiakirjat ja dokumentit löytyy. Eli oikeastaan tekninen dokumentaatio löytyy tuon linkin takaa, eli pitää osata mennä tuonne tietotekniikan ja yhteyksien toteuttajille ja sieltä vanhojen potilastietojen arkistointisivulle ja sitten sieltä löytyy nämä tekniset määrittelyt. Ja ihan olen yrittänyt laittaa tähän esitykseen noita linkkejäkin. Toki linkkeillä on tapana sitten vanhentua jossain vaiheessa, mutta ainakin nyt, jos ihan tuoreeltaan menee näiden polkujen kautta, niin varmasti nuo asiakirjat löytyy sieltä. Ja toiminnalliset määrittelyt on olemassa, ja tällä hetkellä se tarkoittaa potilastietojärjestelmän käyttötapauksia, ja siellä on oma osionsa näille vanhoille potilastiedoille. Sitten löytyy tietosisältömäärittelyt, ja se tarkoittaa käytännössä määrittelyjä kuvailutiedoille. Eli kuvailutiedot on hyvin ratkaisevassa osassa arkistoinnin
kannalta, mutta myöskin sit niiden tietojen hakemisen kannalta. Ja edelleen löytyy sitten teknisiä ohjeita, joissa kuvataan, että minkälainen rakenne pitää olla siirtotiedostoilla, miten pitää asiakirjat laitella hakemistoihin ja niin edelleen. Myöskin sitten kuvataan ihan tarkalleen ottaen, että minkälainen PDF-asiakirja pitää olla, että se tänne sitten kelpaa tuonne arkistoon. Ja se, että mitä muun muassa noissa määrittelyissä on, eli haluan sitä painottaa, että määrittelyt on äärimmäisen tärkeitä, että niitä tulee katsottua ja luettua ja niihin perehdyttyä. Että siellä kerrotaan esimerkiksi just nämä kuvailutiedot, niiden pakollisuudet, korvaussäännöt, millä allekirjoituksella, millä algoritmilla asiakirjat tulee allekirjoittaa. Esimerkiksi tällä hetkellä se on tuo SHA2-algoritmi. Että ei lähdetä tekemään mittavia töitä siellä taustalla ja valmistelemaan, ja sitten huomataankin, että oho, ei onnistunutkaan. Sitten hakemistorakenteita pyritään määrittelemään, eli tällä hetkellä on tällaiset määrittelyt, että yksittäisessä hakemistossa voi olla enintään 15 000 asiakirjaa. Ja se tarkoittaa palvelutapahtuma- tai hoitoasiakirjaa. Ja tämä hakemistolla tarkoitetaan sitä hakemistoa, jossa on tämmöinen niin sanottu koontitiedosto. Edelleenkin meidän on pakko asettaa tämmöisiä ikäviä reunaehtoja tälle palvelulle tässä vaiheessa, koska tekniikka asettaa omat rajoituksensa. Eli yksittäisen asiakirjan maksimikoko on tällä hetkellä määritelty olevan tuon yhden megatavun. Ja toisaalta sitten taas tämmöisen rakenteisemman asiakirjan keskimääräinen koko on ajateltu laskennallisesti olevan noin 25 kilotavua. Että tämmöisiä asioita määrittelystä löytyy tällä hetkellä nuo arvot. Ja edelleenkin sitten asiakirjojen koostaminen, eli siitä myöskin tuossa Riita-esityksessä olikin jo, että näitä määrittelyjä ja asioita tarkennetaan sitä myöten, kun tässä viisastutaan palvelun käyttöönoton edetessä ja nähdään, että minkälaista aineistoa sieltä perinnejärjestelmistä löytyykään. No sitten ei riitä pelkästään, että on nuo tekniset määrittelyt kunnossa ja ollaan siinä vaiheessa, että asiakirjat olisi kuvailutietojen puolesta ladattavissa, niin sitten tarvitaan vielä tämä käyttöönottovaihe. Eli ne, jotka organisaatiot on liittynyt ja varmasti kuulijakunnasta kaikki varmaan onkin jo liittyneet potilastiedon arkistopalveluun, niin on tuttua tämä meidän liittymisproseduuri, prosessit. Ja nimenomaan tälle vanhojen potilastietojen arkistointipalvelulle on vähän tämmöinen oma käyttöönottoprosessi suunniteltu. Ja siihen liittyy hakemusta ja sen semmoista byrokratiaa. Mutta tuossa polku, mistä löytyy, eli sitten vaan pitää osata mennä tuonne ammattilaisten osaan ja sieltä sitten terveydenhuollolle, ja sieltä löytyy taas oma sivu vanhojen potilastietojen arkistoinnille, jossa enemmänkin sitä asiakas ja asiakkaaksi tulemista tähän palveluun niin valotetaan, ei niinkään teknisiä asioita. Ja nyt sitten kun ollaan tässä asiakasrajapinnassa, niin sitten tarvitaan erinäisiä papereita, eli ollaan pyritty tuottamaan ohje, tai ollaankin tuotettu palvelun käyttöönottajalle, jossa kerrotaan aika seikkaperäisesti tämä prosessi, että mitä tässä on tarkoitus tehdä. Löytyy palvelukuvaus. Tällä hetkellä tämä vanhojen potilastietojen arkistointipalvelu on omana palvelunaan. Niin oma palvelukuvaus. Sitten löytyy tämmöinen dokumentti kuin turvaluokitellun tietoaineiston siirtäminen. Eli on hyvin tärkeää, että tämmöinen arkaluonteinen aineisto niin tässä siirtovaiheessa niin siirretään tietoturvallisesti ja siten, että ei ole sitten tietoturva ihmisilläkään siihen huomautettavaa. Ja tuo tietoturvaluokitellun tietoaineiston siirtoa niin kuin määrittelevä dokumentti löytyy tietosuojasyistä extranetistä, eli sinne sitten tarvitaan ne katsotunnisteet, että se dokumentti sieltä löytyy. Hakemus ja sitoumus on paperilomake, ja se löytyy myös tuolta Kanta-extranetistä. Mutta muuten dokumentaatio sitä myöten, kun vaan suinkin mahdollista, niin pyritään niin kun
jakamaan ihan vapaasti tuolla Kantafi-sivustolla ilman mitään erityisiä tunnuksia ja kirjautumisia mihinkään suojattuun ympäristöön. Käyttöönottosuunnitelma ja raportti liittyy, eli sekin on arkistoon liittyneille organisaatioille tuttu juttu. Testitapaus, jossa kerrotaan, että mitä testausvaiheessa tehdään, ja tekniset tiedot lomake. Eli tämmöistä materiaalia on julkaistu. No sitten onkin tullut esille se, että organisaation pitää olla liittynyt potilastiedon arkistoon, eli se on siellä niin kuin lähtökohtana. Eli ei voi tavallaan ajatella, että siirränpä nämä vanhat asiakirjat ja ei sitten liittyisikään potilastiedon arkistoon. Että tällä hetkellä se on osa ikään kuin tämmöinen lisäpalvelu arkistoon liittyneille. Ja päävaiheet on ne, että ensin on hakemusvaihe, jossa on tietyt asiat tehtävä, hyväksytään se. Sitten on testausvaihe, siinä on tietyt temput ja sen jälkeen on tuo tuotantoaineiston toimitusvaihe, eli vähän tämmöisen kolmen portin kautta päästään sitten siihen vaiheeseen, että ollaan ikään kuin ihan oikeasti siellä tuotantovaiheessa. No mitäs organisaatiosta hakemusvaiheessa, mitä siihen kuuluu? Niin siihen kuuluu se, että tämä hakemus- ja sitoumuslomake lähetetään paperimuodossa toistaiseksi meille, ja se allekirjoitetaan. Ja julkisella puolella niin tarvitaan edelleenkin sitten todistus tuosta allekirjoittajan nimenkirjoitusoikeudesta. Eli nyt paljon organisaatiomuutoksia tapahtuu julkisella puolella, niin sitähän se vaatii sitten, että myös meidän tulee olla tietoisia siitä, että kenellä se nimenkirjoitusoikeus on. Ja edelleenkin tähän käyttöönottoon kuuluu se, että otetaan tai täydennetään käyttöönottosuunnitelma, jonka perusteella me vähän tiedetään, että minä ajankohtana asioita on tarkoitus ruveta oikeasti tekemään, ja se on tarkoitus lähettää sitten sähköpostilla ihan tuommoisessa täydennettävässä Word-muodossa. Ja sitten vielä kannustetaan aina tarkistamaan, kun on jotain asiointia kanta extranetissä, niin myöskin sitten on yhteystiedot. Eli tässä yhteydessä erityisesti hallinnollisen henkilön yhteystiedot, että ne on ajantasaiset ja pitää paikkansa. Että jos sanotaan, että on 3 vuotta sitten liittynyt potilastiedon arkistoon ja silloin on päivitetty noita tietoja, niin voi olla, että siellä on hallinnolliset henkilöt sitten vaihtuneet. Että sitten nuo hyväksymisilmoitukset menee oikealle taholle, niin se on tärkeää. Ja kanta-arkiston hoitajan tietoja myöskin on hyvä tässä kohtaa sitten päivittää, jos on tarvetta. No sitten on hakemusvaihe läpäisty, niin sitten siirrytään testausvaiheeseen. Ja siinä vaiheessa poimitaan testiaineisto siitä toimitettavasta aineistokokonaisuudesta. Ja sille lähtökohtaisesti organisaatio tekee omatoimisen testaamisen tällä kantavalidointipalvelussa. Ja nyt on pohdittu sitä ja mietitty, että ehkä järkevintä olisi käyttää jo lähdeaineistossa olevaa testipotilaan aineistoa. Tuossa on mainittu, että henkilötunnus vaihdetaan Kelan ilmoittamaksi testitunnukseksi. Siitä nyt ei ole ihan varmuutta vielä, että onko se edes välttämätöntä, jos ja kun käytetään nimenomaan ihan oikeita testipotilaita, niin silloin ei tule tämän potilaan niin kuin henkilöiden kanssa ongelmaa. Mutta joskus voi olla se tilanne, että sieltä lähtöaineistosta ei sitten löydy semmoista varsinaista alkuperäistä testipotilasta, jolle olisi tehty asiakirjoja, joita voitaisiin sitten tässä testausvaiheessa koestaa siirtää, että miten se ne asiakirjat kestää tämän koko prosessin, ja näkyykö ne loppukäyttäjille asiakirjat sellaisena kuin on tarkoitettu, niin jos ei semmoista tapausta sieltä löydy, niin silloin joudutaan sen asian eteen, että sitten sieltä tuotantoaineistosta on anonymisoitava, poimittava siis joku oikea potilastapaus, ja katsottava, että henkilötunnus vaihdetaan toiseksi, nimi vaihdetaan, kuntatieto vaihdetaan, ja vielä se tekstikin pitäisi malttaa käydä läpi, että sieltä ei tosiaankaan sitten niissä asiakirjoissa ole mitään sellaista, mikä olisi sopimatonta aineistoa sitten testiympäristöön.
että semmoisen jumpan siinä joutuisi tekemään, jos ei niitä varsinaisia aitoja testipotilaita sieltä löydy. Ja testiaineiston kohdalla on ajateltu näin ja on toimittukin niin, että se lähetetään sähköpostilla Kelaan. Eli meillä on käytössä myöskin suojattu sähköposti, mutta koska jos ja kun nämä testiaineiston kriteeristö täyttyy, mitä tuossa edellä kuvasin, niin silloinhan se voi lähettää ihan normi sähköpostilla. Ja 30 megaa tavua on nyt sitten sähköpostin semmoinen katsottu, että se on semmoinen raja, mikä on järkevä testiaineiston koko todennäköisesti ja myöskin, että se sitten kulkee kivasti tuolla sähköpostipalvelimilla. No sitten tehdään testausvaiheessa niin testitapauksessa kuvatut tehtävät, eli haetaan niitä asiakirjoja ja myöskin mitätöidään asiakirja, jotta nähdään, että teknisesti tämä on mahdollista. Ja myöskin tarkastellaan asiakirjojen sisältöä, että se aineisto, mikä siellä on lähdejärjestelmästä siirretty, niin että se rakenne siellä on sellaista kuin pitääkin, ja asiakirjat säilyy luettavina ja ymmärrettävinä sille loppukäyttäjälle. Ja sitten raportoidaan tuo testausvaihe, ja sen jälkeen lähetetään tämmöiset tekniset tiedot lomake, jossa sitten vaihdetaan tämmöisiä vähän tarkempia teknisiä tietoja meidän ja asiakasorganisaation välillä, että saadaan tieto kulkemaan. Ja se, että testausvaihe kun hyväksytään, niin se on edellytys taas sille, että päästään siihen tuotantoaineiston siirtämiseen. Eli tavallaan nämä kolme steppiä on tässä ajateltu olevan tarpeen. Ja testausvaihe voidaan hyväksyä silloin niillä edellytyksillä, että se testiaineisto on meille toimitettu ja se on mennyt laturista niin sanotusti läpi virheettä. Siinä ei ole mitään semmoisia virheitä, että jäisi asiakirjat ikään kuin latautumatta. Jos siellä virheitä tulee, niin me toimitetaan virheraportti, latausraportti teille ja sitten korjaatte ne virheet ja sen jälkeen niin se homma on saatu maaliin, niin sitten voidaan sitten hyväksyä se vaihe. No sitten ollaan siellä kolmannessa vaiheessa, eli tässä tuotantoaineiston toimitusvaiheessa, niin oikeastaan jo ennen sitä itse varsinaista vaihetta, niin se aineiston poimiminen on saattanut kestää sen puoli vuotta, ja tosiaan Veli-Pekka esityksessä nähdään, että miten mittavasta asiasta siinä oikeasti on siellä organisaatiopäässä kysymys. Niin tarkoitus on se, että tuossa vaiheessa niin asiakirjat on sitten tietosisällön puolesta ja teknisten vaatimusten puolesta kunnossa. Määrittelyjen mukaisia siis. Ja asiakirjojen toimittaminen tällä hetkellä tapahtuu kahdella tavalla. Eli Kela toimittaa asiakasorganisaatiolle levylaitteen. Tai sitten voidaan tehdä niin, että organisaatio itse perustaa SFTP-palvelimen ympäristön, johon tallennatte asiakirjat, ja me käydään ne sitten sieltä hakemassa. Mutta mitään USP-tikkuja ja semmoisia niin me ei oteta tässä vaiheessa vastaan, ja ei myöskään asiakasorganisaatio omia levylaitteita. Ja siinä vaiheessa, kun aineisto on sitten noudettavissa sieltä palvelimelta tai se levylaite on lähetetty, niin ilmoitatte meille päin sitten, että no nyt olisi aineistoa tulossa, koska on kysymys tosiaankin arkaluonteisesta materiaalista, niin meidän pitää hyvin tarkasti pitää kontrolli siitä, että missä se aineisto on menemässä, että ei voi vaan todeta yksäkkiä, että hups, katosi aineisto jonnekin. Ja tässä sama juttu kuin testausvaiheessa, eli asiakirjat korjataan, jos siellä tulee virheitä latauksessa, niin kauan sitä iteroidaan, kunnes se aineisto on kunnossa. Ja voitte kuvitella, että tämä vaatii hyvin tiivistä yhteistyötä sekä Kelaan että THL:ltä varmasti joudutaan kysymään neuvoja ja asiakasorganisaation ja järjestelmätoimittajan, ellei jopa useiden järjestelmätoimittajan välillä, että hyvä yhteistyö on varmasti niin kuin tarpeeseen. No sitten tuotantoaineiston toimitusvaihe, niin se hyväksytään
hyväksytään silloin, kun se viimeinenkin aineisto, ja jos siinä on jotain korjattavaa ollut, niin se korjattu aineisto on toimitettu, ja siinä ei ole enää sitten sen puolesta mitään mutinoita kenelläkään. Niin siinä vaiheessa sitten ollaan siinä vaiheessa, että pystytään hyödyntämään tuota tietoa sitten siellä organisaatiossa. No, rekisterinpitäjällä tässä on aika merkittävä vastuu. Ja rekisterinpitäjällä on vastuu siitä, että tietoturvavaatimukset täyttyy tässä koko prosessin aikana. Ja asiakirjat, se data on siellä käytettävää ja määritysten mukaista. Ja niin kuin moneen kertaan tullut, että siitä korjaamisesta ja täydentämisestä, niin se vastuu on siellä rekisterinpitäjällä. Ja jos tämmöistä katselinta käytetään, eli tätä palvelurajapintaa käytetään, niin myöskin siitä, että se testaus on tehty ja että katselin toimii, niin se on siellä rekisterinpitäjän vastuulla. Ja jos siellä on sitten virhetilanteita tietenkin siellä organisaatiopuolella, niin niiden selvittämisestä. Ja vielä sitten, kun kaikki aineisto on ladattu, niin myöskin siitä, että tarkistaa, että se lataus on sitten kunnossa, koska mehän ei sinne päästä. Meillä on teknisiä rekisterinpitäjiä, mutta itse rekisterinpitäjä on niin kuin vastuussa siitä omasta rekisteristä ja niistä asiakirjoista, niin siksi näin. Ja että käyttöönotto menee sen mukaan, kun on ohjeistettu. Ja nyt sitten päästään siihen katselin asiaan, eli mitä sillä nyt sitten tässä yhteydessä tarkoitetaan. Niin näitä vanhoja potilastietoja voi lähtökohtaisesti tarkastella arkistonhoitajan käyttöliittymällä, joka on ainakin sanana tuttu ja monessa organisaatiossa tietenkin käytössäkin. Kaikissa pitäisi olla ja joka organisaatiossa pitäisi olla ainakin joitakuita henkilöitä, joilla on nuo kanta-arkistohoitaja-oikeudet. Niin arkistohoitajan käyttöliittymä on se väline, jolla voidaan tarkastella noita asiakirjoja, mitätöidä, korvata. Ja se sisältyy tähän vanhojen potilastietojen arkistointipalveluun. Mutta sitten on tuo toinen osa, eli tämä katselin, joka siis liittyy siihen niin sanottuun rajapintaan. Eli se tarkoittaa sitä, että sinne potilastietojärjestelmään voidaan toteuttaa, tai sitten voi olla erillinenkin ohjelma tai sovellus, jolla voidaan katsella, eli hakea niitä vanhoja potilastietoja. Se on semmoinen loppukäyttäjän väline. Eli sinne ihan sitten terveydenhuollon ammattilaisille tarkoitettu järjestelmä, ja se ei sisälly tähän palveluun, eli se on sitten järjesteltävä erikseen, ja siitäkin ehkä Veli-Pekka sitten saattaa kertoa jotakin. Hyvä. Ja sitten varmuuden vuoksi katso, että joitakuita järjestelmätoimittajia on mukana kuulolla, niin se, että kun on sertifioitu potilastietojärjestelmä käytössä, niin miten tämmöinen katselin sitten saadaan sinne käyttöön, niin tässä on muutama askel siihen tai asia siihen liittyen koottu. Eli tietenkin se pitää toteuttaa sinne omaan järjestelmään se toiminnallisuus. Sitten pitäisi toimittaa meille muutosilmoitus, että tämmöinen muutos nyt tähän meidän sertifioituun järjestelmään on tullut. Ja edelleenkin niin pitäisi sitten tehdä oma testaus Kelan asiakastestausympäristössä järjestelmätoimittajan omana toimena, työnä, ja sitten raportoitava tuo testaus. Ja Kela sitten hyväksyy tämän järjestelmätoimittajan tekemän testauksen perusteella sitten tämän muutoksen tuotantokäyttöön. Ja tässä käytännössä testataan näitä palvelurajapinnan muutosta, eli on tuommoiset palvelupyynnöt, PP36 ja 37, ehkä vain toista käytetään, eli vain haetaan sillä loppukäyttäjän ikään kuin katselimella niitä asiakirjoja. Silloin puhutaan vaan sitten tuon toisen palvelupyyntötyypin niin kuin testaamisesta. Mutta jos sillä aiotaan sitten, että siellä loppukäyttäjä voisi vaikka mitätöidäkin niitä tai muokata, korvata näitä asiakirjoja, ei muokata, mutta korvata, niin sitten voisi tarvita tuota toistakin palvelupyyntötyyppiä.
Ja tässä testauksen osapuolena on Kela ja sitten järjestelmätoimittaja. Ja tämä katselin, niin sitä, se voidaan ainoastaan siinä vaiheessa ottaa tuotanto käyttöön sinne teille asiakasorganisaatioihin, kun tämä on hyväksytty tämä testaus. Ja muutosilmoituslomake löytyy sitten tuolta Kantafi-sivustolta. Ja sitten, niin kuin mainitsin, että tiivistä yhteistyötä varmasti tarvitaan ja pitkin matkaa, niin ehkä saattaa tulla kysymyksiä kehittämisestä, miten me tehdään, miten me toimitaan, ihan teknistä kysymystä, niin silloin on tuo kantakehitys@kanta.fi se oikea laatikko. Siinä vaiheessa, kun ollaan tuotannonaikaisen toiminnan piirissä, niin on sitten tuo tekninen tuki@kanta.fi. Ja kun ollaan siinä vaiheessa, että ollaan niitä asiakirjoja siirtämässä ja liittymässä ikään kuin ottamassa tätä palvelua käyttöön, niin sitten on tuo tuttu kanta@kanta.fi osoite. Ja edelleenkin sitten terveydenhuollon toimintamalleihin liittyvät kysymykset, niin sitten ne osoitetaan tuonne kantapalvelut@thl.fi. Kiitoksia, Marja-Leena.